Oracle Suomi tarkoittaa meille impulssi- ja ruokapuolen tuotteiden myyntiä, markkinointia ja valmistamista. Eli meillä on kaksi tehdasta. Suomessa on Haaraspyyssä, missä tulee Taffelisnäkseen, ja Pandan tehdas on Vaajakoskella Jyväskylän lähellä. Ja tosiaan brändejähän meillä on paljon, eli Grandiosa, Paulunssi, Anyday, Taffelin, Pandan, Kantolan. Et meillä on todella paljon brändejä. Me ollaan aloitettu Matsmartin kanssa yhteistyö 2018 toukokuussa. Yhteistyö pitää sisällään sitä, että he ostaa meiltä erätuotteita, sesonkituotteita, mitä on jostain sesongista jäänyt ja muuta, ja me päästään myöskin itse niistä eroon silloin. Jos meillä jää varastoja tai isoja saldoja, niin he pystyy niitä pienentämään myöskin. Niin kuin joulusesonkin, niin joulussa meillä oli heidän kanssa kamppis ja onnistui todella hyvin. Saatiin joulujuttuja helmikuussa vielä ulos, mitkä oli edellisen joulujuttuja. Ylivoimaisesti tärkein on vastuullisuus siitä, että me ei jotain design-muutoksen tähden tai sen tähden, että joku tuote ei ole mennyt ihan niin hyvin ulos kuin ajateltu, ettei sitä heitetä vaan niin kuin kaatopaikalle, vaan että sillä on myöskin kanava, missä sitä saadaan vastuullisesti myöskin kuluttajille. Se on mun mielestä niin iso juttu tässä. Kun toimii heidän kanssaan yhteistyössä, heidän semmoinen avoimuus ja rehellisyys siinä, että kun tehdään jotain bisnestä, niin sovitaan asiat ja tehdään asiat just niin kuin on sovittu. Sen kuunteleminen, toiveiden kuunteleminen ja sen ja mun mielestä kokonaisuuden hallinta, se on myös heillä tosi hyvin toimii.